Joo, mä oon Heikki Alanko Kangasalta ja tässä niin kuin sisarsina kertoin, niin Mauno Mattila autonkuljettajana toimii ja me on näitä reisuja tehty. Niin Maunon takana istui hänen tyttärensä Mari. Kolmistaan lähdettiin sieltä seikkailemaan ja Mauno ja Mari otin Tampereelta kyytiin ja tuolta Kurun kautta sitten tänne ajeltiin ja ihan tietä pitkin tultiin koko matka. Ei käyty ojassa. Lunta oli kyllä tullut ja sillä lailla, mutta maltti on valttia silloin liikenteessä. Ja joo, ei me olla ensimmäistä kertaa Maunon kanssa liikkeellä. Silloin kun hän tänne Tampereelle muutti ja meillä on semmoinen yhteinen miesten piiri. Hän Tampereella vetää sitä ja minä Kangasalla ja sitten kyllä aika usein Mauno tulee Kangasalle ja minä menen Tampereelle ja tämmöisiä yhteisiä miesten piiriä ja se on jotenkin ollut sitten semmoinen yksi yhdistävä tekijä ja ennen kaikkea sitten se, että kyllä me halutaan olla Jumalan käytössä ja kertoa Jeesuksesta, kertoa evankeliumia ja mitä Jumala sydämelle me laskee, niin sitä on nytkin tänään on tullut tänne kertomaan ja minulla sen lyhyempi puhe Maunolla sitten se varsinainen saarna, mutta yhtä kaikki kiva nähdä teitä täällä. Ei kasvulta kyllä entuudestaan niinkään sinut olen nähnyt Kangasalla, mutta yksi velitiesin yksi myöskin Mauno, joka tuli myöskin Heikin kyydissä tänne, että oli tämmöinen yhdistävä tekijä vielä siinä. Tällä kohtaa ihmiset odotti haastattelua meidän suntiolta Anssilta, mutta Anssin haastattelu on siirretty seuraavaan majataloon, mutta se haastattelu piti koskea vähän ehkä isänpäivää, niin mä nyt kysyn tässä kohtaa, että minkälaisia isiä te olette, Heikki ja Mauno? No, Mauno on niin kuin lukumäärällisestikin jo pyyhkässyt kyllä ohitte oikein reilusti. Hänellä on vaatimattomat 8 lasta. Ja se on hienoa, mä oon vielä häntä usuttanut, että vielä 2 tulee se täyskymppi. Ja sitten miesten piirissä siellä meillä Tampereella on yksi Pekka, hänellä on 6, niin myöskin häntä, että koitan ottaa Mauno kiinni. Jo itse olen kahden nyt jo aikuisen lapsen isä. Maarit, tyttäreni, syntyi 86 ja Mikko, poika 88 ja heillä on jo molemmilla sitten oma perhe ja Maaritilla on yksi tytär ja Mikolla ja Salalla on 4 poikaa, että heillä oli entuudestaan oli semmoinen 8 vanha ja 6 vanha ja sitten perhetapahtuma tuli ja varmaan ehkä saattoivat odottaa sitä tyttöä, mutta mitä vielä tuli identtiset kaksospojat. Ne on kyllä, niitä on kiva kyllä seurata ja katsoa miten. Mikä sekin Jumalan ihme. Ei tiedetä tänä päivänä siitä, miksi niin käy, että hedelmöittynyt munasolu jakaantuu kahtia ja ne ovat aivan toistensa kopia. Ne on niitä Jumalan salaisuuksia, hän tietää ne. Jumalan ihmeitä. Joo, tämmöinen isä olen ja kyllähän tämä hieno on siis, meillä on se kaikilla se yksi yhteinen isä, taivaan isä. Ja hänen kunniakseen me haluamme täällä olla ja sitä sanaa ja sanomaa, mitä hän on antanut, niin viedä taas sitten eteenpäin. No joo, mä tuossa lyhyesti sitten kerron niitä ajatuksia, jotka tässä oikeastaan viimeisen varmaan kuukauden aikana on ollut. Ja kyllä kyselin, että Herra, olisiko nyt sitten jotain muuta vai tästäkö puhun, mutta mitään en saanut uutta. Eli tosiaan kuukausi sitten mä luin Hoosean kirjaa ja siinä sitten tuohon 5. luvun loppuun kun pääsin, niin laitoin sitten Raamatun sivun ja sitten siinä vaihtui niin, että lukijasta tuli kuuntelija. Haluan kuunnella siinä, mitä Jumalan pyhä henki sydämelleni laski. Hyvin voimakkaasti koen sen, että me olemme hyvin vakavien asioiden kynnyksellä. Suomen syntivelka alkaa olla niin suuri, että Jumalan täytyy siihen puuttua. Ja
siinä koen senkin asian, että meidän täytyy rukoilla hallituksen ja eduskunnan puolesta. Erityisesti muistaa näitä uskovia kansanedustajia siellä, keitä he sitten onkaan Päivi Räsänen tunnetuja sarjassa ja muitakin, niin heidän puolestaan. Sitten kun tulee ne vaikeammat ajat, niin he tietää, mistä tulee apu. Apu tulee Jumalalta. Ja silloin heitä kuunnellaan. Nyt ei välttämättä kuunnella sitä heidän sanomaansa, mikä heillä on, mutta sitten kuunnellaan. Niin sanon sen verran vielä tässä, että sitten toinen hyvin, hyvin tärkeä asia on ensi vuoden presidentinvaalit. En nyt mitään nimiä tässä lähde sanomaan, mutta pahin mahdollinen tulos oli se, että siellä yksi presidenttiehdokas, jonka elämä on täysin Jumalan sanan vastainen ja hänen elämäntapansa, se on, Jumala sanoo sitä, se on hänelle kauhistus. Niin sitä rukoilla, että Jumala antaisi meille sen ehdokkaan, joka niistä on hänen mieleensä ja hänen sydämensä mukainen. Muistetaan näitä asioita, ne on hyvin tärkeät. Ja oikeastaan lähti ihan siitä mä nyt koitan lyhentää, etten paljon tästä, mutta jotain luen tuosta vaikka tuon 5. luvun jakeet 10 ja 15, tämän lopun. Juudan ruhtinaat ovat tulleet rajan siirtäjäin kaltaisiksi. Minä vuodatan heidän päällensä vihani niin kuin vedet. Sorrettu on Efraim, loukattu on hänen oikeutensa, sillä hän tahtoi vaeltaa ihmiskäskyjen mukaan. Minä olen Efraimille kuin koi ja Juudan heimolle kuin mätä. Mutta kun Efraim näki sairautensa ja Juuda paiseensa, meni Efraim Assyriin, lähetti sanan sotaiselle kuninkaalle, mutta tämä ei voinut teitä parantaa, ei tehdä terveeksi teidän paisettanne. Sillä minä olen Efraimille kuin leijona, Juudan heimolle kuin nuori alopeura. Minä raatelen, menen ja kannan pois, eikä pelastaja ole. Minä menen takaisin paikoilleni, kunnes he ovat syystänsä kärsineet ja etsivät minun kasvojani. Ahdistuksessansa he minua etsivät. Olen tähän kirjoittanut tuon viimeisen jakeen toi syystänsä kärsineet, niin siellä englantilainen käännös tämän kohdan laittaa tai ilmaisee näin, että kunnes he tunnustavat syyllisyytensä. Ja se on vielä niin kuin selvempi, että kyllä se syntivelka, ei se lähde eikä kevene muuta, että me tunnustamme sen. Me olemme rikkoneet Jumalan käskyt ja säädökset ja pois poikenneet hänen tieltään. Ja nyt on todella semmoinen aika, että meidän on oikein herättävä rukoilemaan ja varmaan sitä teettekin, mutta lisätään vielä. Ja sitten justiin on semmoinen hienon asian olen huomannut tässäkin, kun näitä asioita luin ja sitten kuuntelin siinä, niin sitten vähän sen jälkeen niin tuolta YouTubesta osui semmoinen noin, ei sitten sattumaa ollut, mutta semmoinen yksi veli tuolta Pohjois-Karjalasta Kontiolahdelta, tämmöinen Arto Takkunen, hänen puheensa, ja se oli varoitus Suomelle. Ja kuuntelin sen, vähän yli 4 minuuttia kesti, ei ollut pitkä, kannattaa kuunnella. Ja minulle tuli semmoinen hyvin selkeä tunne, että minun pitää soittaa tälle veljelle. Ja sitten sain hänen puhelinnumeronsa ja soitin. Niin hän kertoi siinä, se oli noin 6 kuukautta sitten tehty se video. Ja minä olin ensimmäinen, joka tähden soittaa hänelle. Ja siinä keskustelimme ja me huomasimme kyllä, se oli se yhteys siinä jo olemassa. Heti ei tarvinnut sitten sitä ruveta tekemään ja se yhteys on Jeesus Kristus. Siinä ja sen tuntui niin kuin vanhalle tutulle olisi jutellut. Ja siinä sitten kerroin näitä omia ajatuksiani. Ja todella se oli ensimmäinen hänen tämmöinen julkinen puheensa YouTubessa. Ja ymmärrettävästi oli siitä sitten vähän semmoisella aralla tunnolla. Ja minä sain häntä rohkaista, että kyllä se oli mitä sinä toit. Niin se oli Jumalan lähettämä pyhän kautta hän toiseen. Ja juuri niitä asioita, että nyt meidän täytyy etsiä Jumalan kasvoja, meidän täytyy rukoilla. Ja näinhän sitten yhdistää ihan eri puolta Suomea, että tuo puhelin on hyvä keksintö.
näin. Ja sitten sen jälkeen on soiteltu puolin ja toisin siinä ja juteltu ja rukoiltu. Ja semmoinen hyvin pienellä aikaa meistä tuli hyvin rakkaat veljet keskenämme ja siitä aiomme jatkaa kyllä myöhemminkin tätä. Ja kannattaa niin kuin ottaa ystäviä mukaan ja rukoilla ja tehdä semmoisia vaikka pieniä solukokouksia, rukouskokouksia. Aina kun on lähekkäin ja tämmöisiä rukousketjuja kaikkea. Nyt tarvitaan kyllä kaikki mahdolliset panokset peliin, että Jumalan ei tarvitsisi niin kovasti tätä maata kurittaa. Kyllähän se vielä polvilleen laittaa ja sekin on hänen rakkauttaan. Hän haluaa pelastaa tämän kansan. Kallis hinta on jokaisesta maksettu. Se on Jeesuksen, hänen poikansa pyhä ristinveri. Tuossa kun katselin, siinä on isänmaan vapauden puolesta kaatuneita pitkä nimilistä. Ja he pitivät sitä rajaa, mikä silloin oli, ja sieltä tuli nämä rajan siirtäjät. Kaksi kertaa siirrettiin, mutta itsenäisyys säilyi. Ja Jumalan selkeä apu monissa tilanteissa. Tilanteessa siellä oli se, ovat itse sen todistaneet, jotka siellä omin silmin näkivät sen tilanteen. Aivan mahdottomia tilanteita. Yhtäkkiä Jumala kääntää tilanteen niin, että siinä se vaara ja se uhka väistyy. Ja täällä on sananlaskujen kirjassa täällä tämä on luku 22 ja 28, niin sanotaan myös näin, että älä siirrä ikivanhaa rajaa, jonka esi-isät ovat asettaneet. Niin siinä koin sen hyvin selvästi, miten niitä rajoja, käskyjä, joita Jumala on asettanut sanansa. Kyllä niitä rajapyykkiä on otettu ja laajennettu niin kuin sitä elintilaa ja olosuhteita. Ja sitä on viety ja viety. Se on hyvin kaukana nyt siitä, mihin Jumala sen aluksi asetti. Ja kun sitä kielletään siirtämästä, niin siitä joudutaan kyllä sitten myöskin hintaa maksamaan. Ja se on tämän ajan henki. Kun Raamatun sana, se ei sovi syntiselle ihmiselle, joka haluaa synneissään kulkea ja jatkaa, niin silloin sitä siirretään, otetaan ne hankalat kohdat sieltä pois ja selitetään ne jotenkin sitten paremmin niin sanotusti korvasyyhyyn. Mutta kun ne on Jumalan siinä asettamia, niin niihin ei olisi lupa kajota. Ja me olemme nyt sen tilanteen keskellä, että kyllä on viety kauas. Ihan pienellä aikaa tuli tämä tasa-arvoinen avioliittolaki, tuli translaki. Ja nyt vielä sitten Suomikin on siinä, miten Suomi suhtautuu Israelin tilanteeseen. Ymmärtääkö sen, mistä on kyse? Ei tahda ymmärtää. Me tiedämme, se on hengellinen syy. Ja se sitten tulee esiin niin kuin siinä lihantekoina. Ja todella sitten on se ensi vuoden semmoinen oikein hyvin tärkeä asia, on se presidentinvaalit. Ollaan edesauttamasta, autetaan sitä, että ei nyt ihan se huonoin ehdokas voittaisi. Ja ei nyt mitään nimiä lähde luettelemaan. Sitten, mutta minäpä vähän arvelen, että taidatte tietää, ketä minä tarkoitan. Joo, minä sanon tähän kohtaan aamenen, ja siinä oli se sanoma. Se on hyvin vakava sanoma, ja tiedän sen itsekin, mutta olen Herralle sanonut, että minä haluan sinua palvella, ja minä haluan olla sinun todistajasi, niin minä tekisin väärin, jos en minä toisi sitä, mitä hän minun sydämelleni laskee. Että haluan olla hänelle kuulijainen ja uskollinen siinä työssä, johon minun on minut valinnut. Aamen. Rauhan tervehdys, ystävät. Tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Hyvää isänpäivää. Joku tuossa pääsikin jo kertomaan, että minä olen 8 lapsen isä, viimeinen lapsi syntyi tuossa pari viikkoa sitten, ja Jumala on siunannut runsaasti lapsille. Kiitoksia, sisar. Ja minä puhun tänään jotain isästä.
ehkä myös vähän niin kuin maalliselta näkökulmalta isänä olemisesta, mutta myös taivaan isän lapseksi tulemisesta. Ja minä otan Raamatusta tämmöisen kertomuksen isästä. Tämä on hyvin tuttukin kertomus varmasti joillekin. Löytyy Luukkaan evankeliumi 15. luku, Tuhulaajapojan tarina. Ja minä ristisin tämän puheen ehkä niin kuin Tuhulaaja isän tarina. Katsotaan vähän millainen isän kuva täältä löytyy Jeesuksen antamasta vertauskuvasta. Luukkaan evankeliumi 15. luku. Ja sieltä jakeesta 25 minä tartunkin tuohon sivussa olevaan vanhempaan veljeen. Ja siitä hänestä kerrotaan tällään jakeesta 25. Täällähän taustalla se tilanne, että oli kaksi veljestä ja isä. Ja isä jakoi omaisuutensa heille ja nuorempi veli lähti elämään irstaasti ja hävitti koko omaisuudesta. Oli semmoinen hulttio, tuhulaajapoika, niin kuin tarina kertoo. Tuhulaajapoika on nyt tullut takaisin kotiin. Ja mennään tarinan vähän niin kuin loppuun. Ja täällä on sitten semmoinen vanha jäärä. Kuunnelkaa vaan. Mutta hänen vanhempi poikansa oli pellolla. Tämäkin ilmeisesti ahkera työmies. Ja kun hän tuli ja lähestyi kotia, kuuli hän laulun ja karkelon. Ja hän kutsui luoksensa yhden palvelijoista ja tiedusteli, mitä se oli. Tämä sanoi hänelle, sinun veljesi on tullut ja isäsi teurastutti syötetyn vasikan, kun sai hänet terveenä takaisin. Niin hän vihastui, eikä tahtonut mennä sisälle, mutta hänen isänsä tuli ulos ja puhutteli häntä leppeästi. Huomaa, tässä mä pysähyn tähän kuvaan. Tässähän tämä nuorempi veli on sen kaltainen syntinen, niin kuin nämä molemmat veljet olivat syntisiä Jumalan kirkkautta vailla. Tämä nuorempi oli semmoinen, jolla on ilmeiset ulkonaiset synnit. Juopottelee huorinteossa tai jossain muussa tunnetussa synnissä. Mutta tämä vanhempi veli, sillä oli erilaatuinen synti. Sillä oli se viha siellä sisällä. Sillä oli se nuivuus, se kylmyys. Ulkoapäin katsottuna ahkera mies. Mutta sittenkin, kun tämä hänen nuorempi veljensä sai palkan tai armon paremmin tässä, niin hän ei voinut ymmärtää, miten isä toimii tällä lailla. Miten taivaan isä antaa syntejä? Miten se murhamies on mukaan saanut syntinsä anteeksi? Ja se on tullut johonkin Jeesus-uskoon nytte. Tämmöisiä kuulee tänäkin päivänä, kun seuraa tuolla uutisartikkeleissa ja muissa, kun on uutisia, että se ja se on tullut uskoon ja se on vähän tiedetty semmoiseksi tuhulaajapojaksi tai tuhulaajatyttäreksi. Katsopas kuinka tästä jatketaan. Isä puhutteli leppeästi. Mutta hän vastasi ja sanoi isälle, katso niin monta vuotta, minä olen sinua palvellut. Enkä ole milloinkaan sinun käskyjäsi laiminlyönyt. Ja et kuitenkaan ole minulle koskaan antanut voolaakaan pitääkseni iloa ystävieni kanssa. Mutta kun tämä sinun poikasi tuli, joka on tuhlannut sinun omaisuutesi porttojen kanssa, niin hänelle sinä teurastit syötetyn vasikan. Tämä on ihan täynnä katkeruutta ja valhetta tämä vanhempi mies. Ensinnäkin hän sanoo, monta vuotta minä olen sinua palvellut. Toivon huomaamme tässä, että hän on niin ansiotöissä. Itseänsä hän on kestittänyt, on itse valittu Jumalan palvelus. Toinen asia sanotaan tässä, enkä ole milloinkaan sinun käskyjäsi laiminlyönyt. En minä ole koskaan tehnyt syntiä. Vieläkin on ihmisellä semmoisia ajatteluja, että me ollaan hyviä ihmisiä. Ihmiskunta on syntilangen. Me olemme kaikki syntiä tehneet, rikkoneet Jumalaa vastaan.
Meillä on vaan niin hyvää kuvaa, kun yksi porsas katselee toista porsasta, että kyllä me aika puhtaita olemme tässä. Näinhän se on, mutta kun laitetaan Jumalan mittapuu. Pyhää, pyhää, pyhää. Niin me huomaamme, että me kaikki olemme syntiä tehneet Jumalan kirkkautta vailla. Mutta tätä ei vanhempi veli huomannut. Ja vielä tästä vanhemmasta veljestä sanon. Tuulannut sinun omaisuutesi porttojen kanssa ja minulle et ole antanut mitään. Niin isä korjaa tämän vakavimman virheen, mikä tällä vanhemmalla veljellä. Niin hän sanoi hänelle. Isä puhuttelee tätä vanhempaa veljeä. Poikani, sinä olet aina minun tykönä ja kaikki, mikä on minun omani, on sinun. Mutta pitihän nyt riemuita ilolla, sillä tämä sinun veljesi oli kuollut ja virkosi eloon. Hän oli kadonnut ja jälleen löytynyt. Huomaako, isä korjaa sen. Vanhempi veli sanoo täällä sinun omaisuutesi, niin poikani, sinä olet aina minun tykönä ja kaikki, mikä on minun omani osin. Kun luemme tätä tarinan alakua, isä jakoi kaiken vanhemmalle ja nuoremmalle pojalle. Nuorempi poika käytti tyhmästi se, mutta vanhempi poika ei koskaan ymmärtänyt sitä, mitä hän jo omistaa. Meilläkin on Jeesuksessa ja Kristuksessa, hän on maksanut ristillä koko meidän syntitaaka. Kaikki ihmiskunnan synnit vuodatettiin Jumalan pojan päälle. Hän maksoi täydestä koko meidän syntivelkamme, mitä me olisi ikinä voitu maksaa. Siellä on kaikki valehtelemiset, siellä on huorinteot, siellä on päihteet, siellä on irstaselämä, ahaneus, kaikki maksettuna ristillä. Täydestä Jeesus on maksanut sen. Ja siltikin meillä Suomen kansassa on paljon, kirkoissakin, ihmisiä, jotka ei koskaan tiedä, mitä Jeesus on tehnyt heidän puolestaan. Jotkut ajattelevat vielä, että se oli tragedia, että se nasarettilainen puuseppä tapetti. Jumalan poika maksoi ristillä meidän kaikkien syntivelkamme. Se ei ollut tragedia, se oli valtava voitto, joka muutti jopa meidän vuosilukumme. Kiitos Jumalalle. Ja meillähän on tosiaan erilaisia taustoja, mistä me tullaan. En tiedä, ystävä, mistä te kaikki olette tulleet. Täällä on osa minulle vieraita, osa tuttuja. Mutta se, niin kuin minä ajattelen, mulla on isänä, mulla on 5 poikaa ja 3 tytärtä. Ja kyllä ne on erikoisia, että ne on niin erilaisia. Sitä aina ajattelee, että ne olisi yhdestä puusta veistettyjä. Niin kylläpä ne ihmiset on vaan tämmöisiä erilaisia, niin kuin tässä nämä kaksi. Mutta huomaa, miten taivaan isä toimii. Hän alussa jakaa sen koko omaisuutensa tasan. Jotkut sanoo, että mulla on semmoiset lähtöpisteet ja semmoiset taustat ja mä tuun sieltä tai mä tuun täältä. Ja ei sillä ole väliä, vaan Jumala on meidän kaikki laittanut samalle viivalle. Risti laittaa meidät kaikki samalle viivalle. Ei tarvi ruveta kerskaille, että no, kyllähän minä olen semmoinen vähän parempi uskovainen ja kyllä mä olen niin pyhää elämää elänyt ja ruveta hurskastelee. Mutta ei tarvitse surkeimmankaan syntissä, joka on kurja, jolla tulee ne yöllä ne pimeyden kauhut. Joku tietää, mitä on pimeyden kauhu, kun tulee yö. Senkään ei tarvitse kahtua alhaalta päin, että yllänkö minä Jeesukseen, vaan meidän Herramme astui tänne maan kamaralle, että me olemme kaikki samalla viivalla. Isä jakaa kaikille sen saman lähtöpisteen ja kaikille samaan mahdollisuuden pelastua ja tulla uskoon Herraa Jeesukseen. Niin kuin täällä Matteuksen evankeliumin 5. luvussa on Vuorisaarna, joka on tuttukin paikka meille, ja siellä kerrotaan jotain tästä taivaallisesta isästä. Millainen isä meillä on taivaassa? Että on se vaan niin kuin kristittyjen Jumala ja sitten siellä Intiassa asuu joku toinen Jumala ja
sitten siellä Arabiassa on joku Allah-niminen Jumala, ja ne niin kuin hallitsee semmoisia omia alueita. Niin. Ei meillä ole vain yksi kaikkivaltias Jumala. Paljon on riivaajia, epäjumalia, kaikenlaisia demoneita ja muita henkivaltoja kaikkia olemassa, mutta yksi on kaikkivaltias Jumala. Ja Matteuksessa Jeesus kertoo taivaallisesta isästä, millainen isä meillä on taivaassa. Matteuksen evankeliumi 5. luku jakeesta 43. Te olette kuulleet sanotuksen, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihollistasi. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisia, rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. Huomaatko tämä kristillinen mahdollisuuksien tasa-arvo? Mikä on se oikea kristillinen tasa-arvo? Ja vielä jatketaan. Että olisitte isänne lapsia, joka on taivaassa, sillä hän antaa aurinkonsa koittaa niin pahoille kuin hyville ja antaa sataa niin väärille kuin vanhurskaillekin. Se on näin isänä sellainen erikoinen homma, että jos niinku lauantaipäivä koittaa ja sehän on tietenkin sitten niinku karkkipäivä meillä. Niin annapas olla, jos sattuu unohtuu, että vaikka en muista Marille ostaa karkkipussia, muille ostetaan karkkipussi. Niin kyllä suivaantuu sitten. Ja miksi mä iskä saanut tätä? Iskä, miksi mä en saanut tätä? Miksi Marilla on tollanen? Miksi Miika sai tämmösen? Hyvin tuttuja ääniä niille, joilla on lapsia kotona. Taivaan isäkin joskus kuulee meiltä tämmöisiä valituksia, että miksi mulla ei ole tätä, miksi tolla on tollanen? Mutta taivaan isä ei tee semmoisia erehyksiä, etteikö hän antaisi kaikille tasavertaista mahdollisuutta, vaan risti on kaikille ihan sama. Ootko sinä mustaihonen, keltaihonen, punaihonen, mikä hyvänsä? Mistä tahansa taustasta risti vie samalle paikalle. Samalla lailla osoittaa ei ainoastaan Jumalan rakkautta, joka siinä ehkä tärkein on, mutta se osoittaa myös Jumalan tuomion ja vihan, jonka Jeesus otti syntien tähden kannetta. Isä lähetti ainokaisen poikansa. Isänä jotakin minä tiedän sitten semmoista ajatuksesta, että minun pitäisi vapaaehtoisesti luopua lapsestani, antaa kuolemaan, kärsimään pilikatuksia, halaveksituksi niiden tähden, jotka vähät välittää minusta. Eihän ihminen luonnostaan välitä Jumalasta. Me ollaan kapinassa. Sekin, että sinä ystävät kuuntelemassa tässä Jumalan sanaa, se on Jumalan hengen työtä. Jumala on vetänyt sinua kuuntelemaan hänen sanaansa. Taivaan isä rakastaa ja kutsuu, mutta ei pakota. Mutta hän antaa sataa hyville ja pahoille ja antaa kaikille yhtäläiset tämmöiset mahdollisuudet. Mutta sitten täytyy niinku todeta, että meillä on isä meidän, ei isä kaikkien. Kaikki eivät ole maailmassa Jumalan lapsia. Osa on perkeleen lapsia. Minä olin perkeleen lapsi ennen kuin Jeesus pelasti minut. Minä olin ihan saman näköinen kylläkin. Mutta täällä sisällä ei Jeesus ole. Ja silloin siinä ei joukko ystävät yksi toinen mahdollisuus. Se toinen Herra, joka vie alas paikkaan, jota kutsutaan helvetiksi. Minä en tiedä, miksi sitä helvetti-sanaa ei saisi sanoa tältä saarnapöntöstä. Menepä tuonne markettiin kuuntelemaan, niin siellä joka toisessa lauseessa mainitaan. Mutta helvetti on todellinen paikka. Hyvin vakava paikka. Ystävä, jos haluat tehdä minulle pikkusen mieliksi ja paljon mieliksi. Älä mene helvetti, usko Jeesukseen, anna hänen pelastaa, anna mahdollisimman aikaisin pelastaa. Minua harmittaa henkilökohtaisesti, että tällä paukapäällä meni 30-vuotiaaksi asti ennen kuin nöyryi Jumalan käden alla. Jumala pisti elämän hyvin vaikeaksi, Jumala osaa laittaa vaikeaksi. Jumala on kova löylymies. Hän on semmoinen iske, että sen kanssa kun lähet löylyihin, eikö? Mulla pojat tietää, kun mä lähden niiden kanssa löylyihin, niin
Ne sanoi, iskä, joko sä lähtiä. Minä tykkään ottaa aika kovia löylyjä, mutta Jumala on kuule semmoinen löylymies, kun rupeaa vääntämään hänen kanssaan. Niin me jäähän siinä kakkoseksi. No niin, mutta ei isä kaikkien, vaan isä meidän. Niin kuin minä, minulla on omat lapset, minä huolehdin, minä välitän niistä. Mutta minä en ole naapureiden lapsien isä. Minulle ei kuulu ne ja minä en saakaan puuttua niihin asioihin. Toki minä rukoilen ja sillä lailla rakkaudellisesti kohtaan lähimmäistä, mutta ne on minun lapset on minun lapsia, heillä on toinen isä. Maailman ihmisillä on toinen isä, jotka tämän maailman hengessä vaeltavat sen suuren virran mukana. Mutta me, jotka olemme kääntyneet uimaan niin kuin vastavirtaa kohti sitä Jumalan taivasta, Jeesuksessa Kristuksessa, niin meillä on Appa-isä. Niin kuin roomalaiskirje sanoo, että meidän isämme nimi on Appa-isä. Se on hyvin tuttavallinen termi. Minulla lapset, ne sanoo iskä. Ja se Appa tarkoittaa iskä. Se on läheinen asia. Jumala haluaa tulla lähelle. Tiedätkö, maailma uskonnoissa on semmoinen niin kuin Allah, Jumala, ja se on hyvin kaukainen. Ei Jumala vastaa heillä rukouksiin, eikä Jumala voi koskettaa, ei heidän Jumalansa tullut maan päälle, ei heidän Jumalansa tule lähelle. Mutta kristittyinä Jumala tulee lähemmäs kuin lähelle. Hän tulee ihan sisimpään asumaan pyhässä hengessä, uudesti synnyttää meidät Jumalan lapsiksi. Ne lähemmäksi ei voi tulla, kun Jumala tulee. Ja kun katsotte läpi Raamatun historiaa siellä, tai katsotte uskovien todistuksia tai mitä tahansa, te näette, kuinka Jumala puuttuu asioihin. Tämä on koko läpi maailman historia. Jumala on kiinnostunut ihmisistä. Ei missään muussa uskonnossa tai muussa näy niin vahvasti se, että Jumala tulee läsnä. Hän haluaa tulla läsnä. Hän tulee puuttua asioihin. Niin kuin veli Heikki tuossa todisti, että Suomi menee kohti vaikeita aikoja. Kyllä, meidän syntimitta alkaa olla siinä mitassa, että me voisimme saamme näitä uusia tauluja kirjoittaa sitten niistä tulevan sodan veteraaneista ja menehtymistä. Herra, armahtakoon sellaisesta. Mutta Jumalalla on pitkämielinen ja rakastava, mutta Jumalalla on myös rajansa. Ja yksi semmoinen asia, missä mennään ylite Jumalan, niin me muutumme Jumalan vihamiehiksi ja se on pilikko. Ja kun me halaveksumme hänen sanansa, heitämme se ola ylite, poljemme maahan, pilikkaamme Jumalan pyhää sanaa, niin silloin ollaan hyvin vakavilla paikoilla ja silloin taivaan isältä tulee myös se toinen puoli. Ja niin kuin taivaan isä toimii sillä lailla, niin kuin jotkut syyttää sitten joskus sitä, että se on Jumalan syytä ja miksi Jumala sä sallit tällaisen ja tuollaisen ja miksi Jumala sä viet tänne ja tällainen, niin en minä niin kuin ajatellaan isänä, niin minä huolehin, minä ostan sen ja tämän ja laitan huoneet ja huolehin, että on koti ja muuta siinä, niin en minä rupia lapsilleni huumeita ostaa, en päihteitä, en liioin kehota heitä enkä johdata heitä semmoiseen synnilliseen turmiolliseen elämäntapaan. Ei ne tuu taivaan isältä ne huumeet tänne maailmaan, ei ne tuu taivaan isältä tänne. Ne synnit, joita rehottaa tänä päivänä, ei ne taivaan isältä tule. Mutta taivaan isä on semmoinen, että hän sallii ja on tämmöinen niin kuin tämä tuhulajapojan isä, joka antaa sen tuhulajapojan lähteä. Mä tiedän, on sitten semmoisia uskonnollisia lahkolaisia, jotka sitten voivat niin kuin lapsensa pakottaakin johonkin muottiin ja niitä on sitten piesty ja niitä on väkisin väännetty ja niistä tulee arkoja ja anteeksi pyyteleviä ja ne menettää sen koko elämän halunsa ja luonteessa. Ehkä joillakin teillä vanhemmilla on saattanut olla joskus hyvinkin ankara kasvatus. Ei siinä mitään, kyllä minunkin isä antoi joskus remmillä takapuolella, mutta se oli ihan syystä. Kyllä minä ansaitsinkin, minä olin kyllä niin uppiniskanenkin, että joutinkin saada kyllä, että minulla oli hyvä isän kanssa hyvät välit itsellä. Ja kyllä se oli itselle semmoinen todella hieno hetki, kun pari vuotta ennen kuin isä kuoli, niin sai julistaa hänen synnit anteeksi ja hän sai tulla uskoon Herraan Jeesukseen. Se oli ilo aihe siinä kohtaa.
Mutta todellakin, kun meilläkin on isä meidän, Appa, niin sen nimi ei ole Allah. Mä en ymmärrä, miten kirkkoihin otetaan kaikkia nyyeitsiläisiä retriittejä ja tämmöisiä muslimeja, jotka palavovat sitä kuujumalaansa ja kaikenlaisia uskontoja ja muita otetaan puhumaan tän. Kyllä he kuulijoiksi saavat, jos haluavat oppia Jeesuksesta, mutta Jumalan huone pitää pyhänä. Isä meidän, ei oteta naapuri-isää. Ei meidänkaan kotiin makkariin tuu naapuri-isäntää sinne. Se on jotakin samanlaista kuin Jumala sanoo aviorikkoja sukupolvi, että he ovat vaihtaneet Jumalan. On niin kuin siellä olisi toinen isäntä siellä makuuhuoneessa. Ehkä semmoinen kirkkaimpia Raamatun jakeita, kun ajatellaan, tai tunnetuimpia isästä Jumalasta, niin on tämä Johanneksen evankeliumin 3. luku ja jae 16, mutta kaikki ei lue tästä aina eteenpäin. Minä luen muutamia jakeita tästä Johanneksen evankeliumin 3. luvusta. Jae 16, maailman tunnetuin Raamatun jae. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut. Tässä puhutaan niin kuin persoonasta isä. Isä Jumala on maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Siis ainokainen poika. Kaikista Jumalan rakkauden kohta. Antoi ainokaisen poikassa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Pelkästään tämä ajatus tästä isästä, kuin rakkaudellinen hän on meitä kohtaan, että hän antaa ainokaisen poikansa, Jumalan pojan, pyhän, Jeesuksen Kristuksen, meidän syntiemme edessä. Hyvin vakava asia. Tämäkään ei monet pysähdy miettimään, kuinka kalliisti meidät on ostettu, mikä hintalappu. Mutta on sellainen asia, jota Jumala rakastaa enempi kuin ihmistä. Jumala rakastaa vanhurskautta enempi kuin ihmistä. Jos jommasta kummasta pitää luopua, niin Jumala luopuu mieluummin ihmisestä. Mutta koska Jumala tietää, että me ollaan syntisiä, niin hän antoi ainokaisen poikassa Jeesuksen Kristuksen kuolemaan meidän syntiemme edestä täyden hinnan, niin että hän voi antaa synnit anteeksi ja vanhurskauttaa, julistaa vanhurskaaksi sen, joka uskoo häneen, ilman että hän on mitenkään väärämielinen. Ei se ole väärin, Jumala vaan katsoo sen Jeesuksen ja Kristuksen maksetuksi sen hinnan. Se on laillisesti ja oikeudellisesti pätevä, mitä Jeesus on tehnyt. Siinä merkityksessä, kun me saamme synnit anteeksi, niin vielä tarkempi ajatus on siinä anteeksi saamisessa. Ne lunastetaan, ne on maksettu. Mä muistan, kun mä tulin uskoon ja uskovainen työkaveri sanoi mulle, Mauno, sinä ja minä ollaan tapettu Jeesus. Mietipä Jeesusta kärsimässä, Jumalan poika, joka ei koskaan syntiä tehnyt, täydellinen rakkaus tulee keskellemme, niin meidän syntimme naulaa hänet ristille. Ne ruoskan iskut on ne meidän pahat teko. Toiset meistä on niitä parempia piilottelemaan, laitetaan vähän syrjään ja kaappiin, toiset tuovat tuolla jopa semmoista Pride-lippua, tai sitä pitäisi kutsua syntilipuksi, niin heiluttelevat tuolla ja tuovat hyvinkin röyhkeästi esille sen asiansa sitten siinä. Kaikki tyyni, meidän syntiemme tähden. Ja se oli niin kallis hinta, että se varmasti riittää meidän jokaisen edestä. Kiitos Jumalalle. Katsopas kuinka tässä jatketaan tässä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttaan pelastuisi. Ainoa tie isäntykö käy Jeesuksen kautta. Ei ole mitään muuta. Sen takia me kristityt tunnumme ahdasmielisiltä,
kun me emme hyväksy, että muslimit omilla teoillaan ja suorituksillaan, juutalaiset omilla teoillaan ja suorituksillaan, buddhalaiset omilla teoillaan ja suorituksillaan, ja vaikka minkälaiset munkit ja muut omilla suorituksillaan pelastuvat, niin me kaikki sanomme, että roskaa, koska me tiedämme, että ainoastaan uskomalla Jeesukseen pelastuu. Jumalalle ei kelepaa mikään muu uhri kuin Jeesuksen Kristuksen täydellinen uhri. Ja tässä jatketaan. Joka uskoo häneen, Jeesukseen Kristukseen, sitä ei tuomita. Ja tässä merkittiin, että tuomita kadotukseen. Mutta joka ei usko, se on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan pojan, ainokaisen pojan nimeen. Mutta tämä on tuomiota, valkeus on tullut maailmaan ja ihmiset rakastivat pimeyttä enemmän kuin valkeutta, sillä heidän tekonsa olivat pahat. Sillä jokainen, joka pahaa tekee, vihaa valkeutta, eikä tule valkeutta, ettei hänen tekojansa nuhdeltaisi. Muista itse, kun olin jossain solukämpässä aikana opiskelijana siellä, niin kyllä sitä tuli vähän niin kuin salassa ryypiskeltyä, sitä tuli vielä pilvenpoltto ja kannabis ja muut siinä, niin salassa tehtiin niitä, salassa katseltiin pornoa siellä, salassa oli sitä kaikkia inhottavia. Ja se on hirveän raskasta semmoinen elämä ihmiselle, jossa on salassa asioita ja painaa. Joillakin on vuosikymmeniä semmoinen asia, jota ei ole koskaan viety ristille, eikä koskaan tunnustettu. Ei ole koskaan päästy sitä taakasta pois. Se on hirveä, kun se painaa. Synti on semmoinen, että se ei vanahetessaan parane, se vanahetessaan pahene. Tulee semmoinen kuin paatumus. Se on hirveä tila ihmisessä. Sisin alkaa paatumaan, kylminen, kovemmin. Ja sillä taivaan Isä haluaa meitä varjella, että me pidämme lyhyet tyliväliin, tunnustamme syntimme. Ihan rehellisesti tunnustetaan. Sillä jokainen, joka pahaa tekee, vihaa valkeutta, eikä tule valkeutta, että hänen tekojansa nuhdeltaisi. Se on inhottavaa joskus, mä tiedän, kun on joku asia semmoinen ja on sydämellä ja sitä ei ole vienyt Jumalalle. Ja eiköhän me, kun menee seuraavaan kokoukseen sitten, niin se pappi tai pastori siltä saarnapöntöstä saarnaa sen minun syntini sieltä sitten. Jotenkin se kolahtaa ja tulee kohti. Ei pääse pakoon sitä. Vähintään joku uskovainen soittaa ja sattuu mainitsee vielä asian tietämättä siitä. Näin Jumala armossaan nuhtelee. Eikä Jumala nuhtelee sillä, että hän on ilkeä. Vaan hän rakastaa ja haluaa pelastaa sinut siltä vielä pahemmalta seuraukselta, joka sillä edessä odottaa. Mutta hän toimii myös sillä lailla, niin kuin tuhlaajapojan isä. Ei se isä koskaan lähtenyt sinne pojan perään, vaan hän antaa mahdollisuuden. Jeesus kysyy opetuslapsilta, kun paljon joukkoa jätti hänet, pikkuinen ryhmä jää enää. Jeesus kysyy, tahdotteko tekin mennä pois? Tämä on täysin vapaaehtoista. Ketään ei pakoteta taivaaseen. Kyllä sinä saat mennä helvettiin. Jumala ei halua, että sinä joudut itse maksamaan sen hinnan synneistäsi, kun Jeesus maksaa. Mutta hän ei voi lunastaa sinua, eikä pakosta antaa sinulle lahjaa. Vaan sinun täytyy itse avata se ovi. Ja kohta avaa siitä enempi. Mutta semmoinen yksi alue, mistä mä otan tässä vielä katkeman, löytyy ilmestyskirjasta. Täällä Jeesus puhuu ja mä uskon, että Laodikea-seurakunta jotenkin kuvaa meidän aikaa. Se on nimittäin sanotaan, että se on rikastunut seurakunta. Koskaan suomalaiset ei ollut niin rikkaita kuin tänä päivänä. Niin vauraita. No, mutta eihän mulla ole kuin tämän verran ja tuon verran ja niin edelleen. Ajatelkapa maailmassa miljardi ihmistä elää eurolla päivä. Kokeilkaa elää 30 kuukausi. Se on melko pääsi. Ilmestyskirja. Täällä on Laodikean seurakunta. Jeesus rakastaa Laodikean seurakuntaa. Nämä ihmiset ovat tärkeitä Jeesukselle, jotka ovat pois poikineet. Ja hän sanoo täällä tällä lailla. Minä otan täältä jakeesta 18. Ilmestyskirja 3 ja 18.
Minä neuvon sinua ostamaan minulta, Jeesuksen veren hinnalla, kultaa. Tulessa puhdistettuita rikastuista ja valkeat vaatteita niihin pukeutuisi, eikä alast muutesi häpeä näkyisi ja silmävoidetta voidellaksi silmäsi, että näkisit. Ja tuohon sen verran pysäytän. Me ei ole koskaan eletty Suomessa niin ihmiset semmoista niin sokeaa aikaa kuin tänä päivänä. Minusta on aika surullista, että joutuu niin kuin teologistikin keskustelemaan semmoisista asioista, jotka ennen oli itsestäänselvyyksiä. Niin kuin nyt on isänpäivä, niin nyt ollaan harkittamasta semmoista, että pitäisi kieltää tämä isänpäivän nimi, että se haittaa lapsia. Enää ei tiedetä monta kuin sukupuolta olemassa. En tiedä, mitä seuraavana tulee sieltä. Ihmiset on sokeutuneet, ihan yksinkertaiset asiat, jotka ennen nähtiin, että ne kirkkaasti näin, niin nyt ne hämärtyy ja seuraukset on kammottavat yhteiskunnallisesti. Kaikkia niitä, Jeesus puhuu, joita minä pidän rakkaana, minä nuhtelen ja kuritan, ahkeroitse siis ja tee parannus. Tässä näkyy isän rakkaus, Jumalan rakkaus meihin. Joskus ajatellaan, että taivaan isä on semmoinen niin rakastava, että me elämme täällä niin kuin siapellossa ja syömme toisiamme ja tuhoamme itsemme siinä ja lapsemme. Että taivaan isä katselee ja hymyilee vaan sieltä, että no niin, kaikki on kaunisti ihan. Ei hän puuttuu, koska hän rakastaa. Mua ärsyttää muuten tosi paljon semmoinen, kun tiedättekö, semmoinen teennäinen hymy ja semmoinen oikein vetää semmoista roolia ja ollaan sillä lailla. Ollaan ihan rehellisiä. Kyllä hymyillä on kivaa ja minäkin tykkään hymyillä. Mä aika paljon hymyilen ja sillä lailla mulla on ilo sydämessä, mutta semmoinen teennäisyys. Niin, tiedätkö, taivaan isä ei ole semmoinen lässyt. Mulla on lapsia, mä saatan joskus siellä lällytellä vähän se, että no niin, mitäs Mooses tekee siellä. Mutta taivaan isä, saattaa joskus meilläkin vaikka silläkin tehdä, taivaan isälläkin on hyvä huumorintaju, mutta hän on kuitenkin vakava silloin, kun tehdään syntiä. Jumala ei ole vieläkään muuttanut kantaansa synnistä. Jumala vihaa syntiä, joka tuhoaa ihmisen ja Jumalan välisen suhteen. Ja ihmisen ja ihmisen välisenkin suhteen. Ja niin hän sanoi, että hän kurittaa ja nuhtelee. Tämäkin on semmoinen meille sana, että se tuntuu oudolta, että on tämmöinen, että Jumala tällä lailla puuttuisi. Mutta Jumala puuttuu rakkaudessa, isä puuttuu rakkaudessa. Kyllä minäkin joudun kotona joskus ääntä korottamaan, jos siellä on ongelmia. Ja sitten mitä Jeesus sanoi. Hän kutsui tähän parannuksen ja sano tällain, ahkeroitse siis ja tee parannus. No mitä se tarkoittaa? Lähde jollekin elämäntapaa koulutukselle, jossa opetetaan, kuinka elää hyvää uskovasta elämää. Opetatko sinä kissaa, ettei se sotke itseänsä? Eikö kissalla, se tulee luonnosta. Ei mun tarvi joka perjantai olla, että voi että kun ei pääse juopottelemaan. Jeesus muutti täältä jotakin, täältä koneiston sisältä. Ei tee mielistä litkua, josta tulee hirviä oloja pääsekaisin. Mä en tiedä mikä siinä, että se niin ihmisiä kehtosi alkoholiin, mutta niin se vaan me syntiset ollaan. Ja minä olen aika paljon juonut ja kaikki Kalajoen juhannukset käynyt konttaamassa läviteettiin. Siellä on kyllä kokeiltu. Ahkeroitse siis ja tee parannus. No mitä se olisi? Jeesus kertoo tässä seuraavassa jakeessa sulle, mikä se parannus on. Mikä se on se parannuksen paikka? Katso, minä seison ovella. Niin lähellä. Ovikello jo soi. Ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni täällä sisimmässä ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssa. Ystävät, mietipäkö, minä olen tähän tilaisuuteen tänään tullut. On isänpäivä. Minun on 2 viikkoa sitten syntynyt tytär. Minun on 8 lasta. Minä jätin heidät sinne Tampereelle. Minä tulin tänne. Niin kuin sisar kertoi alussa, minä en saa tästä latin latia.
miksi minä teen tällä, että minä jätän perheeni ja jätän sen isänpäivän juhlinnan sinne, se meni nyt vähän mönkään, kun oli tämmöinen juttu ja tuntan, koska mä uskon, että tämä on todella tärkeä hetki. Ystävä, ehkä sinulle, joka siellä kuuntelet, ehkä täällä paikalla. Minä en tiedä, mitä Pyhä Henki puhuu kenellekin. Mä uskon, että tämä on todella tärkeä. Mä uskon, että mun kannatti tehdä tämä ratkaisu, että mä käytän isänpäiväni tällä lailla. Mä uskon, että tämä on niin tärkeä sanoma, mitä Raamattu on kirjoitettu, että sitä kannattaa kertoa. Että joku saisi kokea tuon kolkutuksen, avata oven. Minä avasin tuon oven, Jumala kolkutteli. Ja Jumala toimii tällä lailla, että hän odottaa, että sinä avaat oven. Se on se parannuksen teko. Sinä avaat ja suostut, että kyllä Jeesus, mä tunnustan, mä oon syntinen, anna anteeksi. Hän antaa synnit anteeksi, vielä pantaa uuden sydämen, ihan kaikki sen elämän, kun sinä uskossa tartut Herraan Jeesukseen. Kiitos Jeesus.